Hello everybody! Dr. Myro here. Eikon, vittu. Anteeks, mä oon todella pahoillani. Tää ei menny ihan niin kuin mä ajattelin. Siis mun piti tehdä tää suomeksi, niin kuin mä oon nyt tekemässäkin. Mutta sit mä näköjään menin ja mokasin. Niin. Tänään pelataan tämmöstä hienoa peliä kuin Payday 2. Paras peli, siis mun mielestä. Miks mulla on rahaa? Ai niin, anteeks. Niin. Joo, mä olin tsekkailla sitä mun inventoria. Koska mä ostin tähän DLCitä joskus, en muista. Sit mä otin täältä, mulla oli tää Monkey Business täältä normalista. Sit mä vahingossa assemblasin sen. Ja sit mä myin sen. Täällä on hahmoja, hahmot. Ja mulla kun on nää, ei kaikki DLCt, mulla puuttuu nää kaksi. Nämä kaksi, kolme. En mä tiedä. Ja tässä on tää mun hahmo tällä hetkellä. Se kyllä tulee muuttuu. Me ei aiota katsoa minkään näköisiä asetuksia, vaan mennään suoraan safehouseen. Mä en muista milloin mä pelasin tätä viimeksi. Mennään. Kuka se on? Kuka olet? Okei. Put his dry cleaning. If you are unemployed and need an outfit clean for an interview, we will clean it for free. Toi onkin hieno iskulause. Purta housusi tähän. Tähän. Ei, mä en pääse. Siinä on seinä. Siellä on kamera. Okei. Okay. Mikä sä oot? Ilmastointikanava. Mikä? Ei täällä oo kelloa, mikä vois soida. Olisiko täällä pukua mulle? Mun puku, olisiko täällä? Mun paidat! Ei, ne on likaisia. Mikä sä oot? Aa, silitys! Voi Venäjä. Se musiikki kuuluu tuolta putkesta. Ei ku... Anteeks, se kuuluukin tosta. Mä luulin, että se kuuluu sieltä putkesta. Ah! Ovi ehdit vastaa puhelimeen. Welcome back! See, you don't even have to answer the phone. I'm keeping my eyes on you, as usual. Hei! I trust you've had a vacation worthy of real heisters. You worked hard, you needed it. But you were needed once again. Mitä? There is a room behind the kitchen. Go there. I've prepared the starting kit for you. Olipas outoa. Siinä on jotain vaatteet, pistooli, ase ja pahvilaatikot ja ruuhkuja. No mennään. There we go. Now put your mask on. Okei. Okay. Tuolla... Mitä? Okei. Okay. Anteeks. Let's do this. First of all, pistooli! We'll assist you. He's waiting. Mitä? Häh? Koppa. Ei, en saanut. It's your money that I laundered. Extra in there for your generous contribution to Overkill. I hope everything is there. Money. Pick up the monies. Press F to take money. Saanko mä ampua tot mun ja... Sinne menin enää. Hehe! Kamera on porkki. Sörve! Peukalo. I'll show you a secret.
Noin. Pistetään valot pois. Okei, katsotaan. Katsotaan ympärillä. Siinä on Grimenetti. Ammutaan Grimenetti. Ei sitten. Toi näyttää holvilta. No, se oli holvi. Ovi! Hinnun ovi! Mitä? Okei. Mä en oo tätä tehnyt ennen, joten... mitä? Kädet menee tosta läpi. Okei. Okei. Pailoja mennään tonne. Ai, pitää pohjois. Upsiis! Materiaali, mä oletan. Tai aseenosa. Mikä tuli? Magnetic magnet. Yllättävää, että magneetti on magneettinen. Mä en rupee näitä skillsejä ja perkkejä tota... nytte tota... jympsyttää. Tai... anteeks, herra, setä, mikä sä oot? No ei sitten. Hei! Jos teistä katsojista... Joku tota... haluaa... pelailla tätä hienoa peliä minun kanssani. Pistää vaan tuolla Steamissa tota jonkun sortin viestiä. Tiiditti. Surprise! Hei. Mä vaan oletin, hei. Ai, ei saa, sattuu. Ei saa, ai. Sattuu. Maailman kestävin pisvättei. Kerran maailman tehottomin... au! Ottakaa. Kerran maailman tehottomimmalla pistoolin rintaan putoaa. No mitä? Mitä ihmettä, hei? Ragequit. Ja, tulee! Ota siitä! Connection to lost, host has been lost. No joo. Mitä toi in-game tarkoittaa? Kertokaa mulle! Okei. Okay. Please! Auttakaa mua sen verran näissä tota... set 1. Set 1. Aa. Kakaa. Noin. Oho. Anteeks. Niin, kertokaa mulle tota... kommenteis... alhaalla, siellä, missä ikinä se nyt onkaan. Että minkä mä näistä 5 skillipuusta otan ja mitä mä niistä käytän. Mastermind, Enforcer, Technician, Ghost, Fugitive. No en minä tiedä miten toi tota lausutaan. Please, kertokaa mulle. Mä toivon suuresti, että me näemme seuraavalla kerralla. Moi moi!